Kuka olet siinä? Tää on joku elementti, bro. Elementti boroski. Lol. Tuu tänne. Tää pystyy maalaamaan jotain tyyppejä tai jotain. No mä koitan tätä hemmoa. Mikä tää äijä on? Mut mä koitan tätä. No silloin joku vitu kolikko aseena. Eiks se oo vitu hieno? No vittu, mitä mä teen? Voitai... Tää on sen normi. Tää on mun normi. Kato. Jee. No mä koitan. Mä en tiedä mitä mä edes teen. No en vittu, siellä joku elementti. Ultrakiinalaisenergia. Mitä sä nyt sait? Jotain hullua kamaa. Joo, paska-ampuja. Kolikko, niin mun naamas on reikä. Vitu epämuodostunut. Ja nyt mulla on se kolikko taas. Vitu kolikko. Pompa! Heitä smegmaa näitä äijän päälle. Mä heitä paskaa niitä äijien päälle. Onks sä nähnyt se video TikTokissa, kun se yksi äijä paskoo omalla kädellä ja heittää siellä salilla sen jotain päin? En näe. Mitä vittu sä katot TikTokista? Vittu shakkilauta. Ne kun tää on joku komijingamangajingan. Ei vittu, Vittu. mä oon jumis! Kato mitä tällä voi tehdä. Ei mä pääse, mä en siellä! Mä en oo siellä! Et sä oot tässä. Enkä oo, mä oon jumis siinä välissä. Sulla on... Nyt mä pääsin pois. Meillä on eri visuaalit vissiin. Miksi täällä on joku lihmis? Hei mä kuolin sitten. Vittu. Ja jostain syystä mä tiputin sen lauda. Se mun shakkilauda. Vittu mä kuolin taas. On niin hyvä. Nuuskillein hahmo ikinä. Mä vaan heitän tän mälliä näitten äijän päälle. Kiva. Hyppään itsestään. Ui! Ei sun cheeks ei voi kläppää. Mä tiedän. Tää varmaan on. Vittu Starbucks. Vittu mä vaan tää mun superpower on se, tai tää mun poweri on se, että musta tulee tommoista vihreätä pierua. Jee. Jee. No mä oon vittu Onko se paskapenderi. video tästä? Kuvaan. Ai niin. Moikka YouTube! Joo. Tää siellä on, onko siellä tuffamaa? Kato. Oh. Täysi automaattinen crossbowi. Ei, mut se on bursti, koska se ampuu 2 kerralla. Tää oli muuten pieni mappi. Melkein yhtä pieni kuin mun muna. Näistä Pitäis varmaan kertoa YouTubelle, miten meillä on mennyt. No, miksi meidän pitäis kertoa niille jotain? Niitten ongelma, vittu, miettikää itse. Vittu, mä otan tän mun plungerin mukaan ihan vaan varmuuden vuoksi. Se on muuten hauska katsoa niitä meidän vanhoja videoita. Kauhea vittu helari. Hauska muuten katsoa niitä meidän vanhoja videoita, kun miten meidän niinku ääni on vaihtunut niitä. Joo, mä justiin sanoin siitä. Mitä siellä yläasteella on siistiä? Mitä siellä on siistiä? On siistiä, että on eri opettajia tunneilla. Mitä vittua? Siinä on enemmän kivoja aineita. Fair. Mä muistan mun yksi opettaja uhkailee, että se tekee musta rikosilmoituksen. Ai jaa. No niin, ja sit musta tuli joku möykky ja vittu hyppy päälle. Training to Se save. tehnyt paljon damakea. Typerä peli. Vittu, mä näen tuonne toiseen huoneeseen. Äijä vaan, sä voit tappaa se. Okay. Vittu, mä vovitan Mutta tää. hullu Mä damakea. koitan vovaa tää vähän sitä. Wow. Sieltä tuli vaan blueprintteja, bro. Hei, ota sun massiivinen ääsis pois tästä mun auto. Ei vaan pöllii vittu kaiken. Mä en ota tota. Voit ottaa se bossia Mikä toi on? No okei, tää ei ota mitään, niin tää on hyvä. No se vaan on niinku tonne. Mä varmaan tiedätkö semmonen, tää on vähän niinku Teisellä tai joku semmonen. Se on vaan semmonen niinku sähköpallogenerator.
Tuu läppää mun cheekset. Pese munas, bro. Se haisee. Kerro, bro. Miksi sun muna haisee juustoa? No, miksi sä haistelet sitä? Vittu, kuka olet sinä? Vittu, kun sä tungit se mun persereikää. Aika paska tää ase. Ei tee mitään damakea. Tuo ei... Character, kun en mä muista sitä, kun mä oon kattonut Avatari. Se on aika hyvä sarja. Vittu, se ei oo 2 kertaa täällä. Mitä siellä on? Iso plungeri. Plunger plus. Mä ostan tän. Lasser. Onks tää se hyvä osa? Tää on räjähtävää paskaa. Joo, eikö se oo aina? Eikö sä muka tiennyt? Vitun tyhmä. No ei, kun mä luulen, että toi pieni... Luulen, että se on joku spesiaali juttu. Miks mua ammutaan täällä? Mä olin AFK ja sitten joku tyyppi vaan pallotti mua. Vittu bossi. Vittu, mä muistan ennen kuin se edes alkoi se fightti. Ui, nyt mennään. Mä vaan ammun johonkin. Mä heitän sitä paskalla. Mä heitän sitä isolla paskalla. Tai mitä tää mä heitän sitä jollain smegmalla. Imetään kaikki. Vittu, pidä vaan. Aha, hyvä, kato. No pistä päälle se. Niin mä tiedän. Pistä päälle. Fuck you mean, pistä päälle. Don't ask. Ei se oo mikä vitu vibraattori. Soul Knight. Soul Knight profiilijutusta. Soul Knight huorailua. Soul Varmaan meidän videon nimi. Tuo tyyppi, Soul Knight Rule 34. Tää äijä on juutalainen. Mulla oli joku vittu Starbucks heitti. Ja mä kuolin. No se on... Vittu äijä kuoli. Keppi, wow. Se on kohta keppi. En ole koskaan tuntenut oloa niin loboton isoiduksi. Ai. Kuole. Älä kuole, no vittu. Oi vittu. Se yksi pallo tappoi, mutta se otti multa 3 HP:ta. Mä kohta oikeesti tungin sormen sun perseeseen. Oi. Häh? Mä otin